son? Oil! Oil! Und dann wir sind nimi on 21st Century Schizoid Man. Me ollaan nyt soittu sitä ehkä noin 5 kertaa livenä. Aika paljon! Pikkuhiljaa menee ihan all right. Joo, aika aikaisin sanoit, että menee all right. Niin. Nää on aika itse varmasti. Positiivinen ajattelu johtaa tuloksiin, eikö niin? No niin, tää ei ole ehkä välttämättä ihan sellaista niinku... Aika sarasvoa pohjalta. We'll be right back.
Thank you.